Mä en halua siihen näytelmään. Sinä olet todella kaunis. Kiitos opettaja. Eipä mitään, mutta nyt pitää valmistautua. Keikka alkaa ihan kohta. Se menee varmasti hyvin. Kaikki menee varmasti niin hyvin. Ei tää voi olla niin paha. Mä oon vaan pienessä pääosassa. Oi, sinä oletkin valmis. No, menepäs lavalle ja hurmaa meidät. Noin, on tullut katsomaan mua. Ai, se menee varmasti hyvin. Voi ei, kohta on joulu eikä meillä ole edes jouluruokia. Krista. Niin. Meidän pitäisi mennä kauppaan. Huomenna on jouluaatto eikä meillä ole ruokaa. Voi ei, kinkku pitää paistaa. Mutta minun mielestäni ennen sitä kannattaisi laulaa pieni laulu. Olet oikeassa. Hyvä! Hyvinhän se meni. Kiitos, mä en olisi pärjännyt ilman sua. Eipä se mitään, se on opettajan tehtävä. Mutta yleisö käy niin kuumana sinun, että minun pitää vähän rauhoitella heitä. Tämä ilta meni täydellisesti, enkä olisi voinut pärjätä ilman sinua.